niin, hyvää päivää mun katsojat. Tällä kertaa mä ajattelin kertoa teille tarinan muistilaitoksesta ja muistilaitoksen hankalista tapauksista. Ja tosiaan, muistilaitos sijaitsee elämän ja kuoleman välissä. Ja me kaikki joudutaan sinne ja meillä on semmoinen osoitettu siellä semmoinen huone. Ja siellä huoneessa me voidaan katsoa semmoiselta henkiseltä monitorilta, joka on siinä seinällä, niin me voidaan katsoa meidän elämän tapahtumia. Ja me voidaan katsoa niitä niin kauan, että sitten jossain vaiheessa me ollaan todettu, että okei, tää elämä on nyt käsitelty, nyt mä voisin mennä taivaaseen, tai sitten tuolta muistilaitoksesta voi myös joutua helvettiin. Että siinä vaiheessa siellä yleensä päätetään se, että mihin tämä ihminen tai joku muu olento niin joutuu. Mutta muistilaitoksessa on tämmöisiä hankalien tapausten käsittelijöitä. Eli jos muistilaitokseen tulee tämmöinen hankala tapaus, tosiaan muistilaitokseen nämä hankalat tapaukset tulee yleensä ruumisarkussa. Ja sitten kun se ruumisarkku tulee sieltä ja niiden muistilaitoksen niiden hankalien tapausten käsittelijät on siis tämmöisiä puolienkeleitä. Ja kun nämä puolienkelit avaa sen ruumisarkun sieltä, avaa sen kannen siitä ja sitten katsoo sinne. Ja sitten yleensä käy silleen, että se hankala tapaus, se vaan ottaa siitä ruumisarkun kannesta kiinni ja se vetää sen kiinni siitä suorilta käsiä ja saattaa huutaa jotain rivouksia sieltä, että jättäkää mut rauhaa, saatana! Niin ja siinä voi käydä sille, ja yleensä sen jälkeen nämä puolienkelit ottaa sitä ruumisarkkua sitten molemmista päästä ja sitten lähtee viemään se sinne huoneeseen. No, sitten kun ne on saanut sen sinne muistilaitokseen sille ihmiselle osoitettuun huoneeseen, niin sitten käy yleensä hankalien tapausten kanssa silleen, että ne ei suostu tulemaan niiden ruumisarkusta ollenkaan ulos. Että ne tavalliset tallaajat, jotka on delannut ja ne on sitten siellä muistilaitoksessa, niin ne kattelee niiden elämiä ja verestelee niitä muistoja sitten siitä henkiseltä monitorilta, mikä on siinä seinällä. Mutta nämä hankalat tapaukset, niin nämä ei suostu tulee ulos sieltä niin kuin arkusta. Ja yksi niistä puolienkeleistä on sitten laitettu niin kuin käsittelemään näitä tapauksia. Ja se oli hyvä, kun se meni yksi kerta yhden semmoisen tapauksen sinne huoneeseen. Se oli taas makaamassa siellä ruumisarkussa ja sitten se elämä pyörii siinä niin kuin seinällä. Niin se meni sinne huoneeseen ja sitten se mietti sitä, että kun se katsoi sitä monitoria ja se oli ollut se hankala tapaus, niin oli ollut sotilas. Ja se oli ollut taistelemassa tietenkin omasta tahdostaan ja isänmaan puolesta jossain toisella puolella maapalloa joidenkin tuntemattomien ihmisten kanssa. Ja siinä oli vaan näkynyt niitä kaikkia kohtauksia siitä se elämästä. Ja siinä oli ihan vitullista meihemiä, jossa jossain vaiheessa oli silleen, että ne juoksee jotain vähän niin kuin semmoista vuoren rinnettä niin kuin alaspäin, tulittaa sinne alhaalla jonnekin kylää. Sitten siinä on se sotatoveri lentää luoti sieltä kylästä osuu päähän, sotatoveri siinä vieressä räjähtää pää siinä ja aivot lentää pihalle ja sitten sotatoveri kaatuu siinä, sitten oli kaikenlaisia muita muistoja, missä oli räjähyksiä ja suolenpätkiä ja napalmia ja Agent Origin ja kaikkea muuta sellaista. Niin oli vitusti semmoisia traumaattisia muistoja ja sitten kun se katsoi sitä juttua siinä se puolienkeli, niin sitten mietti sitä, että no ei ole ihme, ettei halua tulla tuolta ruumisarkusta ulos. Sitten mietti, että voisiko tämä laittaa joku paremman jutun pyöriin. Ja sitten se selasi siellä jonkun aikaa kävi siinä muistilaitoksen semmoisella videohyllyllä siinä, niin selasi sieltä jotain, että se huomasi semmoisen japanilaisen piirretyn. Se oli semmoinen japanilainen piirretty, siinä pelattiin koripalloa tai jotain. Ja siinä oli hyvä alkutunnari ja kaikkea muuta, se ajatteli, että tää piristää sitä saletistia. Ja sitten se meni takaisin sinne se entisen sotamiehen huoneeseen ja sitten laittoi sen pyörii sen siihen ja sitten kuului se japanin tunnari siinä ja sille. No, se ruumisarkun kansi, niin se aukesi heti. Se sotilas pamatti sieltä ylös, sitten se oli vaan tälleen, ja sitten se katsoi sitä vähän aikaa sitä piirrettyä siinä, ja oli silleen, onks mä oikeesti elänyt tommoseen elämään? Onks mä oikeesti ollut tommonen piirroshahmo? Onks mä oikeesti pelannut tommoset koripalloa jossain tommosessa piirretyssä? Valehtelet sä mulle, puolienkeli, ja sitten puolienkelit vaan taputti sitä selkää, oli sille, no en valehtele, tollanen sä oikeesti olit, sä olit tosi menestynyt tuossa lajissa ja silleen. Sitten se vaan jätti se katsomaan sitä sinne. Ja tosiaan tämän, niin kuin, tämän piirretyn, joka oli tuotettu tuolla Aasian mantereella, niin tarkoitus oli vaan se, että tämä ihminen jossain vaiheessa silleen niin kuin
tai tämä ihminen jossain vaiheessa silleen niin kuin pääsisi yli sen niistä kaikista traumoista ja sitten loppujen lopuksi pääsisi taivaaseen. No, tämä sotamies ei loppujen lopuksi kuitenkaan päässyt taivaaseen, koska Jumalahan ei tuommoisia ihmisiä taivaaseen päästä. Ja sille. Mutta joka tapauksessa, kiitos, että katselitte.